Hyvää päivää, rakkaat katsojat. Tänään mä ajattelin tehdä uuden sarjan. Tää on mun eka video tällä kanavalla. Mä ajattelin, että tämän sarjan nimi voisi olla Make vloggaa kotona. Tää sarja menee sillain, mä teen tyyli joka viikko tämmösen jakson tai videon. Sitten mä vaan niinku vloggaan kotona. Ja tänään mä näytän teille, osaanko mä tramppatemppuja. Mä annan pikku vihjeen. Mä osaan molempiin suuntiin voltin. Ja mitäs muuta? Mä osaan tuplana jonkun jutun. Joten let's see. Semmonen video. Tuli ainakin hikoiltua. En tiedä miten nyt toi editointi menee, mutta kiitos kun katsot video. Paina ihmeessä peukkoa jos pidit. Jos haluatte nähdä lisää jotain tän tyyppistä, niin laittakaa ihmeessä tonne alas. Ja mulla on suunnitelmassa tehdä My Day sunnuntaina. Me mennään silloin lintsiin, että kannattaa tulla, jos haluatte nähdä mua. Joten meitsi se sunnuntaina. Mä tein siellä My Day-tyyppistä videoa. Joo. Sitten mä hankin silloin paremman kameran. Älkää valittako siihen, että some on tuo alhaalla. Jos ette jaksa sieltä mennä kattoo, niin tähän ruutuun tulee somet N, Y, T.